Nyt palaamme taas Wings Wonderfulin pariin. Viimeksi taitajaan esitti Stella, Laila ja Bloom, ja nyt Tekna ja Muusa. Muusa aloittaa. No, opettaja, minäkin taidan laulaa. Antaa sitten vain kuulla. This is the first song my dad ever wrote for my mom. Lonely mountains and tragic spells, forbidden potions from haunted realms, seas of stardust, light years apart, fields of dragons that'll rip your heart. I faced them all and I survived to get right here as you arrived. And when I heard your... No, älähän nyt, Muusa. Tuo meni ihan hyvin. Jatka vain harjoittelua, niin sinusta tulee supertähti. Horrendous nightmares. Custom design for the sleepers. Sitten Tekna. Mutta Farakonda, en ole vielä päättänyt, mitä esitän. No sittenhän sinä et voi osallistua kisaan. Valitettavasti, nyt voitte äänestää.